suoruudessa. Ei. Silloin tää meni niinku, että se lyö niinku sama aika tohon, niin ei se tee niinku näin. Oli aika paljonkin varmaan enemmän, se juuri kävi tämän vähän, se on yli sitten. Se on vieläkin vähän vinousta. Siitä. Ja paato juuri, kun Se on juu, mutta ei tarvitse niin kaukkaa keuli, mennä lähempäkin vähän. Juu, se riittää ihan täällä juuresta. Siitäkin. Juuri varmaan muljauttaa kanssa. Joo, se on vähän, mutta se on onneksi. No niin, ja. Ei samalla Se olisi mennyt kantalle lisää röntöä. Se olisi vaan hiukan painanut kaassu niin tasannus olisi mennyt ihan siitä, vaan se vaan putosi tohon kuoppaan.